Mitä asiaa sulla oli? Ei, minä kuulin jotakin ääntä tuolta alhaalta. Minkälaista ääntä? Sieltä kismuissa on rapinaa tai jotenkin semmoista hyvin omituista ääntä. Rapinaa? Oliko se siis? Joo, se on semmoista jotenkin outoa ääntä. Vittu saatana. Rapinaa! Alhaalla! Mitä vittua sä oikein selität, vitun muksu? Alhaalla! Kuvatkaa munaa! Mitä vittua toi oikein säätää? Mitä sä teet? Rapinaa! Saatana, ei täällä mitään oo. Ei hyvä pränkki. Mitä vittua ja mitä vittua. Olisiko ne raskauskasvia? Muna, anna munaa. Hyvä lauta päästä irti. Munaa. Vittu mun perse lähtee irti. Saatana. Auttakaa. Minun perse lähti melkein irti. Minä olen niin paras, minä autan sinua. Ette tuu uudestaan sieltä. Auta mua pitäisi kiinni. Mikä varttama muumimammaa? Pitäkää kiinni. Hälele. Onpas kauniita helmiä. Mitä noin tekee? Miksi ne juoksee? Telkkari. Eiku piano, joo kaikkea. Jei, ettekö tää eteen? Noin, nyt ne vitun kasvee päästään näin. Joo, hyvä. Hyvä, kaikki on hyvin. Ei enää päästä tuolta mun perseestä kiinni. Niin, kaikki on hyvin. Kauhea. Hiki. Mitä? Minne puolella on oikein menossa? Mikä se on? Se on salaisuus. Katsokaa tuonne! Huora. Mitä tuo tekee? Hei, sinä siellä. Sinä, oliko siellä huore? Mennään kysymään siltä, se on niin kuulla puurokas paska puuro. Hei, sinä huora. Hei, mitä asiaa teillä on? Minä olin juuri lähdössä. Kuka sinä oikein olet? Miksi olet täällä? Minä olen Rissakukka. Ja minä... Mikä Rissakukka? Mikä nimi se on? Minä olen Rissakukkainen. Ja minä olen